Tärkeä asia varsinkin mökkiläisille on se, että minkälainen on se ulkovessa, tai hei, ei tarvitse mennä enää ulkovessaan, koska nyt meillä on ihan uudet kujeet. Meillä on Mikko ja hän on kehittänyt aivan jotain muuta. Mikä on se ihan jotain muuta? Meillä on hieno hiiletin polttava käymälä. Teknologiahan on vanhaa, 60 vuotta vanhaa, pommikoneisiin tehtyä, lentäjille tehtyä vessatekniikkaa. Vastuullisuus, helppokäyttöisyys, energiatehokkuus, mahdollisimman pieni ympäristön kuormittavuus siinä. Hyödynnetään niitä asioita, mitä me voidaan hyödyntää ja hävitetään ne haitalliset, ikävät asiat mahdollisimman helposti. Joka mökillä pitää olla tila tietysti vessalle. Optimaalinen ja paras asennus on, että se saadaan asennettu ulkoseinään, jolloin varmistetaan se tuloilma ja poistoilma rakenne, mikä nämä polttavat käymälät aina vaatii. Tulee ilmaa sisään ja lähtee ilmaa pois. No sähkö tietysti pitää olla, että verkkovirta tavalla tai toisella pitää olla ja sitä pitää olla riittävästi. No mikä on se polttava elementti? Vastuslanka ihan lämmitetään sähköllä, eli tarvitaan se 10 ampeerin sulakkeen perässä oleva pistorasia siihen käyttöä varten. Kuinka uusi tuote on tämä Hiilet Luxury-käymälä? Eli tuotehan on nyt 3. vuotta markkinoilla ja käytännössä on ollut yhtä kauan käytössäkin toisilla mökeillä. Minkälaista palautetta sä oot saanut ihmisiltä? No tietysti ulkonäkö on yksi iso asia, kun on näyttävän näköinen, mutta toi helppokäyttöisyys. Meillä kun ei käytetä niitä ulostepusseja, vaan tuote on heti käytettävissä, kun se tulee käyttäjä siihen pöntölle ja ei ole mitään mutkia ja kulmia, likaantuvia asioita. Tosi helppo pitää puhtana ja tosi helppo käyttää. Ja sitten ei tarvitse miettiä, että miten se toimii se pönttö siellä vessan nurkassa. Itse asentaminen on tosi loppujen lopuksi yksinkertaista. Tarvii vähän rakennustaitoa, että voit tehdä ton tuloilma-aukon seinää ja sitten sen jälkeen se on putkien asentamista. Eli mitään tämmöistä erikoisosaamista ei tarvii olla siinä. Tietysti sähkömies pitää olla tekemässä sähkötyöt, jos ei ole pistorasiaa vielä. Justiin. Mutta se on ainoa ammattityö, mikä tavallaan tarvitaan. Toimiiko se ympärivuotisesti? Voi käyttää läpi vuoden ja moni käyttääkin ja nimenomaan siis polttavaa käymälää asennetaan tavallaan pimeän kauden, sen syyskauden käyttöön. Halutaan se sisävessa, ettei tarvitse lähteä kävelemään sinne ulos pimeeseen liukkaaseen kompostivessaan. Sitten tärkeä kysymys, mistä näitä luxury sisävessoja, polttavia sellaisia nyt saa? Eli suurimmat rautakauppaketjut myy, verkkokaupat myy. Ja meiltä voi sitten aina kans kysyä.